missä asuin tulossa. Mä en ollut asua missä laitoksessa. Haluan asua kalliossa, pommisuojassa rauhassa. Me ollaan yks Suomen parhaimpia ja tullaan aidalle. Kalle, mä en jaksa, kun toi koko ajan kattoo mua niin saatana vihaisesti. Mä en pysty soittamaan. Mä aina kari katossani. Niin. Koko ajan vittu mulkoilee mua. Jalkahoitaja, vittu! Kiitti vaan, kun sä pelasit vittu mun päivän tai saatana paska-aivo. Punkkimuskaa, täyttä roskaa. Täyttä roskaa. Kattokaa, Pertti Kodikan nimipäät, Red Lounge Records. Kundit, tässä se eka on. Hei hei Suomi! Hei Suomi roolu! Nyt pitää riohu oikein kuunnella. Selvä, mennään. Tässä pelissä lukee perkele! Give those thank you.